Museo Milavidassa vietetään herrasväen joulua, mutta myös palvelusväellä oli oma joulujuhlansa, jossa isäntäväki kävi lahjojen kanssa vierailemassa. Palvelusväellä oli yleensä oma kuusi ja yhdessä laulettiin, leikittiin ja luettiin jouluevankeliumia. Joulusauna kuului väen jouluaamun perinteisiin, mutta ei herrasväen. Notpekeillä palvelusväen piti käydä saunassa. Siitä vastasi patrunessalle väen keittäjä, joka myös lämmitti saunan. Varhain jouluaamuna käytiin myös toivottamassa hyvät joulut eläimille, sillä siten taattiin tulevan vuoden onni. Eläimiä ruokittiin erikoisherkuin ja niille järjestettiin mukavat olot talliin. Joskus niitä tuotiin jopa sisään rakennuksiin. Eläimiin liittyi myös monia joulutaikoja. Jouluna piti olla hyvä kaikille, niin ihmisille kuin eläimille. Me Museo Milavidasta toivotamme hyvää joulua kaikille.